Kuka haluaa avustaa? Ei tarvitse tehdä juuri mitään. Mä voin. Okei? Miten mä teen? Pistä käsi tälleen. Miten sille tasolle? Joo. Tässä on sanoisin ruutu S. Jaa. Okei. Näet sen tohon noin. Ja mitä kortteja sä luulet pitävästä tällä hetkellä? Suomessa. Miten sä oot kirkastassa? Jaa. Okei. Joo. Sitten mä otan tästä noin herttaassa. Mm. Ja mä teen tästä liikkeen, mitä noin korttihuijarit tekee Vegasissa. Mä teen tänne hitaasti, että näette mitä tapahtuu, että mä teen pari kertaa nopeasti. Eikä hitaasti se näyttää tältä. Noin. Mulla on tässä tämä. Sitten nopeasti pidä tiukasti kiinni. Noin. Hitaasti se näyttää tältä, eikä nopeasti se näyttää tältä. Okei. Ilmatta sä katot, niin kumpaa korttia sä veikkaat, että sä pidät tällä kädessä? Ruutu Se vai hertta. hertta? S. Okei. Kumpi olisi vaikuttavampaa, että hertta olisi tässä ja ruutu tässä vai toisinpäin? Kumpi olisi vaikuttavampaa sun mielestä? Toisinpäin. Okei, no sä voit kääntää ympäri. Mitä ihmettä? Wow. Ei, kiitos. Kiitos.